yhteistyössä. Thank you.
Kimmo Hörkkö, matsi takan 90 minuuttia ja 4-0 taulussa. Mitkä se on päävalmentaja ja päällimmäiset ajatukset heti pelin jälkeen? No tietenkin 3 pistettä on tärkeintä ja se lämmittää ja tuo lopun esitys tuossa nyt jätti edes vähän sen positiivisen kuvan meidän pelistä, mutta kyllä se ensimmäinen 45-60 minuuttia oikeastaan, niin ei se missään nimessä tyytyväinen voi olla. Että kyllä se oli aika ala-arvosta tietyllä tapaa. No sitten tosiaan pitkään mentiin 1-0 tilanteeseen ennen kuin sitten matsi tuohon viimeiseen 20 ratkesi. Niin mitä sä näkisit, mikä se tonani syy teidän hiukan vaisuun pelaamiseen siinä alkupuolella oli? No en tiedä. Tai ehkä tämmöinen perinteinen vastustaa aliarviointi tai oliko huonoa valmistautumista tai jotain, mutta kyllä se oli vähän semmoinen yksilönä toimimista, ei noudatettu joukkueen juttuja, reagoitiin hitaasti tilanteisiin ynnä muut, pieniä juttuja, mitkä sitten kertaantuu helposti ja sitten se näyttää hyvin vaikealta se pelaaminen ja sitä se oli. Teit tuohon toisella puolella 2 pelaajavaihtoa, Pertola ja Ukwuoma kentälle, niin oliko siinä tarkoitus hakea tuon hyökkäyspäähän just semmoista ratkaisuvoimaa, että sitä nämä kaverit ainakin edustaa, että tykkää kovasti hyökätä, tykkää pallosta tehdä ratkaisuja? Joo, no olihan se nyt ensimmäinen syy, miksi tehtiin vaihtoja, että oli jollain tapaa niin piristettävä sitä toimintaa. Et, no, sieltä tuli Horjaheimo ja Toivonen pois, mutta ei se nyt tarkoita, että oli jotenkin erityisen huono ja niin kuin muihin verrattuna. Että kyllä se oli kokonaisuudessa aika huono se pelaaminen ensimmäisellä jaksolla, niin nyt haluttiin herättää. Ja no tietenkin Stanleyltä tulee juoksuvoimaa, mikä oli vahvaa se tuota puolustuslinjaa vastaan, niin tiedettiin, että siitä saadaan uutta ryminää siihen. Ja Pertola on ihan hyvin esiintynyt kanssa, niin tuotiin vaan uutta virtaa, tuoreita jalkoja kentälle. Niin, ja Pertti on ihan hyvä antamaan avaavia syöttöjä myös, niin hyökkäysvoimaa siitä saatiin. Kyllä se oli tiedossa. Mut tyytyväinen joka tapauksessa täytyy lopputulokseen olla ja siihen, että vaikka pitkä aikaa mentiin 1-0 tilanteisiin ja ehkä pikkasen ihkeästi, niin joka tapauksessa sit loppuun käännettiin matsi selkeästi itsellä. Joo, kyllä nyt loppujen lopuksi voi olla ihan hyvä tai tyytyväinen, että hyvä, hyvin parannettiin taso sitten ottelun edetessä ja lopuksi alkoi jo näyttämään siltä, mitä se pitää olla, että hyökkäyspelissä on jatkuvaa liikettä, pallo liikkuu nopeasti ja sitten taas kun menetetään pallo, niin nopea pressi päälle ja sitä kautta ne vastustajan hyökkäykset sitten jää aika vähin tai hyökkäykset yleensäkin jää lyhkäsiksi, että me saadaan välitön paine, niin se on se 1-2 syöttö, minkä ne ehtii saamaan ja sekin yleensä suuntautuu sitten pitkäksi meidän puolustuslinjan taakse ja sitten taas lähdetään uudestaan rakentamaan me hyökkäystä, niin se alkoi olemaan jo sitä. Alright. Ei muuttanut, onko sitten tsemppiä seuraaviin koitoksiin. Kiitoksia. Kiitos. Eetu Setänen, 90 minuuttia sullakin takana ja 4-0 voitto. Mitkä sun siitä päällimmäiset fiilikset? No fiilis on tietenkin hyvä, että kun voitettiin, että se on ollut semmoisiakin kausia, että ei aina voitettu. Että täytyy niinku arvostaa sitä fiilistä, mikä tuolla kopissa nyt voittojen jälkeen on. Mutta oli siinä vähän tunnelma niinku ekoil treffeillä, vaikka se on aika pitkä parisuhde alkaa jotain futiksen kanssa olla takana. En tiedä, vähän hermostunut toiminta. Et tietysti täytyy muistaa, että meidän pelitapaakin on aika vaativa, että siinä tarvitsisi prässätään ylhäältä ja kovaa, isketään koko ajan iholla ja sitten yritetään pelata niinku lyhyt syöttö futista mait myöten. Et siinä tarvitaan niinku jalkoja ja taitoa. Et jos yhdelläkin pelaajalla tuolla kentällä on vähän huono päivä, niin sitten se saattaa vähän klikata, mutta pisteet on tärkeintä nyt tästä pelistä. Sä heitit kroppaakin peliin tuossa matsiaikaan 2 syöksypuskua ja pikkasen näköjään nenävarressakin jotain ruhjetta mukaan. Se on kaunista katsoa, kun iso mies vetää täysille. Se oli liki, että et tehnyt maalia siitä toisesta puskusta. Kerros, mitä siinä tilanteessa tapahtui. No älä muut sanoa, jäi kyllä harmittamaan. Olikohan 6, joka heitti kulma ja nopsi vartio vähän huonosti, että mä jäin ihan yksisin taan. Ja ajattelin, että mä venytän sen 2-metrisen vipun varren ja täräytäisin tuosta etupesästä sisään, mutta tolppahan se sitten osui. Seuraavalla kerralla menee. Ilme ainakin oli sen näköinen tällainen tilanteen jälkeen, että pikkasen jäi kaivelemaan, että olisi tosiaan saanut mennä sisään. No näin se oli. Mutta sitten taas niinku tähän vakavammin peliin. Nyt on sitten 3 matsia kuitenkin Iiroilla takan, 1 maali omiin. Ja vaikka täällä on puolustuksessa äijät vähän vaihtunut, hiukan erilaisella kokoonpanolla menty siellä, niin ei tämä ihan huono startti ole. No ei ole.
kyllähän tässä mun mielestä täytyy niinku kunnioittaa näitä tuloksia, että nehän tässä sitten loppupeleissä on niinku se, tai se on se tärkein, ja sitten yritetään tietysti tota peli kehittää, mutta että, niin kuin sanoit, niin meillähän on niinku pirun hyvä tilanne, että on niinku vaihtopenkilläkin todella hyvä tasoisia äijä, että mun mielestä meillä on niinku kakkosen tason vaihtopenkkikin, että niin kuin tänäänkin tuli vaihtopenkiltä niinku selkeästi saatiin piristystä sinne, että kilpailutilanne pitää kyllä hereille. Tänään herra Martsis oli iltavuoro, se antoi mulle pelivuoro ja mä löin nyt tämmöiset kortit pöytään, että katsotaan, että kuka pelaa sitten seuraavaksi. Sä näet tuot topparipoikalta aika hyvin koko sen kentän, niin mitäs tämän päivän peli? Se alku on pikkasen ihkeet, Nopsi pääsi pari kertaa siinä ihan alus aika vaarallisesti iskemäänkin. Niin, ehkä mä näin sen niin kuin silleen, että meidän ei ihan ei saatu niin kuin jalkoja liikkeelle niin paljon kuin oltaisiin haluttu, ja sit sitä kautta meidän niin kuin syöttöpelaaminen meni vaikeaksi. Ehkä se topparisilmisen avauspelaaminen oli tänään niin kuin vähän vaikeaa. En tiedä, onneksi mun ei tarvi niitä pohtia, että Hörkkö katsoo videoita ja kertoo meille, mikä meni vikaan ja seuraavaksi näyttää paremmalta. Selvä homma, ei muukko. Kiitoksia ja tästä tsemppiä seuraavaan. No niin, kiitos.